Tässä videossa mä näytän teille, miten te lataatte OG Fortnite. Eli tämä video on tutorial-video. Eli tosi moni on kysynyt multa, että miten tämä itse Fortnite OG-mappi ladataan. Ja näin poispäin. Tää on nyt ihan niinku OG. Ihan OG-seasonilla pelataan. Tästä vaan ready, niin päästäis peliin. Mutta tässä videossa mä näytän teille, että miten just siinä lataa tämän OG Fortnitein. Ja tässä kohti muistakaa kaikki laittaa kanava tilaukseen ja käy laittaa oikeassa Fortniteissa. Koodi arskaa, kahdella alla loppuu item shoppiin. Mut joo, eikä mennä suoraan vaan niinku itse videolla. Ensimmäinen vaihe, teidän pitää kirjoittaa Googleen ero väli Discord. Ja sit painatte tästä. Ja sen jälkeen täällä tulee tämmönen sivu, niin painatte join server. Ja kaikille tiedossa tämä ei ole mikään virus tai mikään tommonen, että tämä on ihan legit. Painatte join server, ja sen jälkeen teille tulee Discordiin tällainen paska. On hyvä kielenkäyttö. Mut joo, painatte tuossa liity palveleminen ero. Ja sitten teille tulee tämmönen näkymä tähän. Onhan kaikki pysynyt mukana? No on varmasti. Sit iPlay on PC, te voitte valita miltä pelaatte. Seuraava. Jees, seuraava. Ja sitten valmis. Ja sen jälkeen teillä aukeaa tää Discordi. Te olette tehneet noin kaikki hyväksymisjutut. Te etitte täältä tämmösen kohan kuin download. Panette tosta. Ja jos te pelaatte Windowsilla, panette download, Windown. Kamaa, yritän nyt. Jatka lataukseen. Sit se lataa teille tänne Googleen tämmösen. Ja te panette done. Ja näin, pantaa ruksiin. Sit se käynnistää tätä era-launcheria. Ja näin poispäin. Ja sitten täällä era-launcherissa te lataatte sen pelin täältä downloadseista. Täällä on eri versioita. Voi mennä vaikka semmoselle seasonille, missä toimii OG-pumppu. Mikä pitunut. Tuplapumppu meinasin. Ja näin poispäin. Mut mä ite on pelannut rehellisesti pelkästään tätä Fortnite 7.40. Tää on season 7 ja tää on mielestäni aika hyvä. Siellä on aika paljon pelaajia, että löydät kyllä servuja. Niin panette tästä oikealta download. Ja tästä vielä download. Ja näin poispäin. Ja sitten kun te olette ladannut sen pelin. Näin, se on latautunut nytten, te painatte launch ja se vietää tämmöiseen paikkaan. Eli sama asia kun painatte täältä library kohdasta, library. Ja sitten painatte tästä vaan ja klik. Ja sitten se käynnistää teille pelin. Jännitys tiivistyy, OG Fortnite! Käväs vähän pelittää OG Fortnite. Kaikki, jotka haluaa nähdä OG Fortnite, niin nyt tulee. Oh, niin nostalgia, mä muistan kun mä vittu skippasin koulua ala-asteella ja mä vaan pelasin OG Fortnite, niin mä tulee kunnon nostalgia fiilikset näistä vittu loading screeneistä. Come on. Käynnistyn nyt, mulla on hirveet kiksut. Kattokaa, Battle World, Battle World Creative, kaikki nää luki tässä ennen. Battle Passikin näytti oikeesti niinku fiksulta OG seasoneilla, tämmöseltä simppeliltä. Sit täällä on skinejä sopissa, eli te, kun te saatte leveliä tässä näin, niin te saatte V-bukseja tässä OG Fortniteissa, eli te saatte skinejä täällä OG Fortniteissa. Ostetaan vaikka tää tähän peliin, laitetaan toi hieno skini päälle. Kyllä me nyt mennään Tildetoveriin, suoraan tonne sisimpään. Come on, chatti! No et sit parempaa aseet voinu antaa. Okei. Okay. Nice. Ei vittu, muistakaa, että ette saa hakkaa chestejä chatti, muuten ette saa niitä, me pitää kaikki chestit avaa. Ai saatana! Mä oon ihan crazy tää pyssy chatti. Mä oon valmis ounaatta. Ah! Oh my days! Oh my days, chatti! Mä en oo kuolemassa tälle hintille. Kattokaa tää! Oh my days! Rappet! Mä oon niin mukulla tässä seasonissa. Mulla on niin ikävä. Naps! Shit on! Naps! Chatti, mä hävin tällä. Ei vittu, chatti. Ei, mä en oo tälle kuolemassa. Mä en oo tälle jonnelle kuolemassa oikeesti, reellisesti. Tule nyt alas sieltä! Reim! Heavy snipu! Oh my days!
aika! Mäkin tanssin! Mä vittu töihin! Tanssi! Dance bro! Come go! Shit on 200! Oh my days, vittu! Look this! Missä mun hevisnipu on? Mä meen. Et saa noin jonne tää rittaa. Mitä meni? Siinä jonne, sillä on skaarichatti. Shit on. Kultainen skaari, vittu! Chatti, mä kuolen tälle! Älä vittu laita tämmöstä! Oh my god! Mihin mun skaari jäi? Mä en jaksa. Hyvä! Kultainen spasi! God damn! Oh my day! Full piece! Oh my god! Siis tää on niin hyvä peli. Tänne näin, veli. Oh my god, se vetää kunnon trickshotteja täällä. Nyt otetaan pieni hiilitauko. Oh my god, siis mä oon niin hyvä. Box! Älä ammu mua! Sulla on paska aina. Oh my god! Full piece! 200! Oh my god. Mä luulen olevansa oikeesti. Trepätääks tää jätkä? Oh my god! Et sä lähe luuseni karkuun mua. Se on irrotta oo. Oh, mitä vittua kolahtiko lujaa? Mitä vinkulopuna? Lowpadi toho. Ja napsuu. Oi niin, tääkin paikka oli häppyhelmet. Ei vittu, se ampuu snipulla. Kotia siitä! Okei, ykkösellä seinä, napisee.
hakataan tää! Rappet! Come on! Yes, sir! Ja eka voitto, chattiä, räpätty! Mut joo, hei, tässä ei se enempää tästä videosta. Jos teet uusia kanavia, pistäkää kanavaa tilaukseen. Jos tästä videosta oli jotain apua sulle, ja pistäkää tykkäys videolle. Ja käykää laittaa kaikki oikeassa Fortniteissa koodi arskaa. Kahdella alla loppuu item shoppii. Eli tämä koodi. Kiitos kaikille videosta. Moro!